No niin, koitetaan tätä Samsungin kameraa kanssa tässä vähäsen ja minkälaista kuvaa tää tekee, HD-laatu meinaan, miten se kuvaa ja katsotaan minkälaista videoa tästä tulee, tästä sitten tulee ja edelleen täällä nestoilla ollaan ja katsotaan minkälaista videoa saadaan aikaiseksi. Tässä on tää läppä vähän huono, se ei pysy paikallaan, niin pitää sitä jotenkin pystyä kuvaamaan. Ja tällaista, niin on mahtava ilma, on mahtava ilma, aurinko paistaa mukavasti ja tässä meikäminen on kävellyt täällä jonkun verran ja katsellut näitä maisemia, fiilistelyt vain, tunnelmia tässä ja on mahtava ilma, on mahtava, voin sanoa, että 5/5 on ilma, ilmat on kohdallaan. Vikaa ei, ilmassa ei, tässä päivässä ei ole mitään vikaa, nyt on tää päivä kohdalla ja täällä on melkein kesäinen meininki. Joo, ja tossa yksi laitteli viestiä tossa Facebookin kautta, tuli, tai jotain siinä oli, että kun lähdet pyörään, niin ota olutta mukaan, kun mä en olutta juo, enkä siideriä, enkä longaroa juo, niin niitä on hankala ottaa matkaan sitten, että kyllä vissyä voisin ottaa, kyllä vissyä voisin juoda tässä, jos olisi vähän niinku jopem, niinku lainatakseen jope, että haikeeta huomenta ja kori vissyä meikäläisellä matkassa, niin kyllä menis vissyä. Joo, vissyä voisin kyllä juoda, enkä mitään olutta kun en juo, niin enkä lonkeroa, enkä siideriäkään, niin niitä ei meikäläinen juo enää, niin siitä on paha rypistellä, kun ne on niitä menneen talven lumia ja tällaista. Ei siitäkäs sitten sen enempää, että ne on nyt lopetettu ja kuopattu ja meikäläinen liikkuu ja ulkoilee ja tämmöistä ja nauttii elämästä täysin rinnoin ja nyt puhaltaa uudet tuulet puhaltaa meikäläisen kohdalla ja tällaista ja katsellaan ja näkyillään täällä ja minkälaista täällä mennään tai minkälaista täällä on, niin katsellaan. Kuulostellaan ja ihmetellään näin, että näin. Mennään tästä sitten. Joo, lintupönttöjä on laitettu ja kun näette, niin on mahtava ilma. Tai mahtava paikka ja mahtava ilma, niin sehän on sanottu jo moneen kertaan, niin ei sanota samaa moneen kertaan, että joo, nyt mä tein pienen testin tuossa jo aikaisemmin. Mä otin toisesta Canonista ton 16 gigan muistikortin, siinä oli 10. Luki, että se on nopeus, onko se nyt nopeus 10 vai mikä se on. Otin sen tähän Samsungiin. Tää on Samsung HD HMXF-F 80 on tämä kamera ja otin sen kortti, että mä saisin 16 gigan muistikortti, kun tästä aikaisempi 16 gigan kortti pavahti paskaksi. Niin otin sen käyttöön. Mutta mä kuvasin videon, niin se ei voinut näyttää sitä korttia, ei toiminut. Niin nyt mulla on 4 gigan kortti, ja missä on... Siinä on numero 4, se on nelonen. Joo, tää on nelonen kortti. Kuvat, videot toimii loistavasti tässä kamerassa sillä, että... Joo, videot toimii loistavasti, kun mä testivideon tein, niin... Se video toimii sillä lailla loistavasti, ei ole mitään ongelmia sen videon katsomisen kunnolla, että se toimii se video, kun sitä katsoo, niin toimii loistavasti. Ihan 5/5 ja täällä sitä mennään jo. Joo, mitäs mun pitäisi sanoa, niin voin mä tähän heittää vielä yhden sanonnan teille kaikille. Niin. Joo, siitä jaksetaan lässyttää niin saatanasti siitä, että oli ihmispelko 2-2, mutta voin sanoa, että sellaista ei ole. Se on joku keksinyt omasta päästä tällaista, niin ei siitäkään sen enempää, että se on keksittyä. Joku on keksinyt omasta päästä, että tolla henkilöllä on tommonen ja tolla on tommonen, niin voihan mä keksiä, että voihan sitä keksiä, että kaikenlaista, jos näkee jonkun ihmisen jossakin tai katsoo jonkun videon, niin voihan videon perusteella keksiä kaikenlaista. Sitten jos se näkee sen luonnossa face to face, niin sitten se ajattelee, että aha, sillä ei olekaan mitään. Se on ihan tavallinen kaveri ja ihan rento tyyppi, niin käsitys muuttuu aivan täysin,
kun on ensiksi videon kattonut, kun katsoo videon, niin sitten puhuu ihan paskaa, mutta kun näkee face to face, niin ei puhutakaan enää paskaa. Näinhän se menee. Fiilistellään täällä ja katsotaan, mihin tässä vielä pyöräilisi tänään, mutta tällainen video teille tällä kertaa ja mä jatkan. Testivideo tässä päättyy tähän, niin katsotaan, että mä saan videot linjoille, kun mulla tuntuu levytila loppuvan, niin tääkin tulee niin tässä tulee niin iso tiedosto tästäkin, että ei mitään, mahtuuko tietokoneelle ees. Mutta ei mitään. Tsemppiä teille kaikille, jaksakaa porskuttaa. Ja saatte lässyttää ihan rauhassa, meikäläistä ei kiinnosta, EVVK. Näihin kuviin ja tunnelmiin. Katsellaan taas ja näkyillään näihin kuviin ja tunnelmiin täältä tähän.